taas Tapaperi-sankarithanne on täällä. Moroke. Moro, moro. Siinä on ollut pari muuttujaa matkassa viime kerrasta lähtien. Ollaan oltu täällä. No joo. Hei Jära, joukkueet vaihtuu, rosterit muuttuu, mutta Järvelä Antti se vaan pysyy. Sulla on 10. kausi Rokissa. Kyllä. Meinaatko takoa juhlakauden kunniaksi pisteennätykseen? Ainakin Rehnensä on ollut ruuti aika kuiva, verkko on kyllä heilunut. Toivottavasti se siirtyy tuonne peleihin. Niin, että meinaat tehdä enempi maaleja Veskarille kuin pelkästään tyhjiä. Kyllä, kyllä. Joo, hyvä, hyvä. Mikä saa sut pysymään täällä meidän upeassa kirmassa vuodesta toiseen? Totta kai, joka vuosi on semmonen porukka, että viihtyy täällä ja olosuhteet on tietenkin viimeisen päälle. Ja sitten kun työt saa sovitettua hyvin tähän jääkiekkohommaan, niin mikäs täällä on ollut? Mies viihtyy. No hyvä, mitäs tuo pelikaverit, Ukotto Akselilla, Kazakstan, Kittilä, Moskova, Kemi, Samoni, on Itäverta ja sitten paikallista Porovoimaa. Eli joukkue on tällä kertaa uudistunut isosti. Kyllä vaan. Joo. No fiilikset nykytouhusta? Erittäin hyvä fiilis. Kova on vaatimustaso, että kovaa on menty tässä nyt puolitoista kuukautta mitä oltiin. Ja toivottavasti se näkyy sitten ensi viikolla, kun sarja alkaa ja alkaa pisteet tippuu Rovaniemelle. No niin hei, mutta kiitokset tästä ja tsemppiä kauteen. Hei Tihonovi, tuossa tänne. Moro, moro. Niin, moro, moro. Tervetuloa Rolloon, Miika Tihonen. Mikä sai etelän miehen tulemaan tänne maan huipulle? Varmaan vähän mietin siinä, että jos täällä näkisi sellaisen kunnon talven, kun tuo etelä on vähän loskasta säätää ja näkisi vähän porojakin, niin se ehkä sai päällimmäksi. No okei, ekstriimiä haet. Minkälaista menoa on ollut Lapissa ja mikä on Lapissa ollut parasta? No tähän mennessä varmaan, että tänään rupesi sataa lunta ja on aika kovaa menty ja ei kai siinä. Joo. Tiedätkö, että se yleensä tuo H-kirjain tulee puheeseen tuossa Tervolan kohdalla, kun ollaan tulossa kohti Lappia. Ja sulla se on makiasti tuossa nimessä selässä keskellä. Kymmenkunta lappilaspelaajaa. Kuuluuko H-kirjaa yhtä pukukoppi jutuissa? No kyllähän se vähän kuuluu totta kai, että kyllä. Mutta Lapin lisää tulee aina välillä. Joo, tulee. Sä oot maistanut menestystä Mestiksissä. Kuinka nälkäinen joukkue sininen on janoamaan voittamisen makeaa nektaria? No todella nälkäinen, että on se niin kuin aisti jo kopis, että kausi kun ensi viikolla starttaa, niin on niin kuin, ei mennä pysy pöksyssä kukaan täällä, että on niin kuin todella innokas joukkue. Okei, no hyvältä kuulostaa. Ja onko treeneissä verkko heilunut? Totta kai. Ihonen! No niin, pitää mennä. Hei Tommi, tuus tänne. Moro, Tommi. Moro. Ronkaisen Tommi, sä et veskarina varmaan ole vetänyt verkkoja vesille, mutta mites pyyntimiehenä? Onko ollut siimat kireinä kiekkoilija kesässä? Kyllä. Kesä on ollut kova, ollaan reenattu, on siinä vähän ehtinyt lomalla. Täällä kalastakin. Niin, että Lapillissa on niin näin päin ja painossa. Joo. Hyvä. Mies on paljon vartijana meidän maalivahtina. Onko ollut kova treeni kesä? Kyllä joo, niin kuin sanoin, on ollut tosi kova kesä. Ollaan treenattu paljon ja kovaa ja on kyllä kaikin tosi hauskaa jätkien kanssa tuossa. Eli äksisi voi olla hauskaa myös. Kyllä, ehdottomasti. Se on mukava homma. Okei, mahtavaa. Miltä tuntuu päästä pelaamaan pitkän tauon jälkeen? Tosi hyvältä. Ehdottomasti. Ja nyt jos saataisiin vielä ihan ehjä kausi niin kuin tämän tilanteen puolesta, niin se on tosi hienoa. Okei, tuolla kameran takana on Rokin samaania ja sitten Rokin faneja. Sä oot oman kylän poika, oot kasvanut tässä ympäristössä. Minkä näköiset terveiset haluat lähettää faneille? Joo, totta kai. Sehän on niin kuin oman kylän poikana, oman kylän joukkueessa on tosi hieno pelata. Niin se, niin kuin se tunnelma, mikä tänne on mahdollista saada siitä, että yleisö löytää, niin se on hieno kokea ja toivotaan, että porukka löytää paikan. Eli patarummut soimaan ja lakanut ja katsomut täyteen. Kyllä, juuri näin. Hyvä, tsemppiä Tommi. Kiitos. Maso, hei. Mikä homma? Mikäs tässä? Ihan perus maanantai. Menikö kesällä kaikki tikat keskelle taulua? Meni. Ihan hyvin kyllä osu, että ei ollut mitään valittamista. Miltä tämä homma näyttää nyt tällä hetkellä? Ihan hyvältä. Meillä on hyvä valmistautumisjakso tässä käynnissä ja koko ajan lähenee toi H-hetki ja saadaan ihmisiä halliin ja päästään pelaamaan, niin kyllä on into ja kiimaa on kyllä ihan hemmetisti jätkillä ja odotellaan vaan, että päästään hommiin kunnon. No niin, nälkä ja kiimahan se aina on pappilaisia eteenpäin ajanut. Miten sä niputtaisit harjoituskauden?
No, meillä oli selkeä rytmitys siinä, että lähdettiin rauhallisesti rakentamaan eka puolustuspäästä ja sitten mentiin peliasiat kerrallaan, yksi asia kerrallaan eteenpäin. Ja joukkue vahvistui koko ajan ja kasvoi yhteen tossa. Ja, et kyllä mä oon hyvin tyytyväinen tähän. Me ollaan menty rauhallisesti palanen kerrallaan tämä toiminta. Eli karavaani on hyvin matkalla. Karavaani kulkee koko ajan, kiihtyy vaan vauhti. Sininen on kiistatta Mestiksen yksi nuorimmista joukkueista, mutta sun ammattitaidon tuntien, niin kasvutarina on varmaan hyvä rakentaa, eli prosessi on kesken. Joo, kyllä meillä selkeästi tässä niin kuin on monen pelaajan kohdallaan semmoinen läpimurto edessä ja pyritään siihen ja ihan sama homma valmennuksessa ja muullakin, että kaikki on eteenpäin pyrkiviä ja ollaan ottamassa sitä seuraavaa steppiä ja yhdessä me saadaan tehtyä se kaikkein parhaiten, niin kyllä mä uskon, että tästä on hieno tarina tulossa. Okei, jokainen joukkue sarjassa varmaan tietää, että täällä pitää olla valmiina. Matka napaperilla on aina kova reissu, eli valmiina oltava ehtoista toiseen. Kiitti, Maso. Kiitos. Tsemppiä kauteen ja hyvä Suomen vauhdikkaamman lätkän ystävä. Tervetuloa Mestiks vieraaksi tänne Rovaniemelle Pohjola Las Vegasiin. Tää ei ole vielä kiekkopääkaupunki, mutta on maan henkinen pääkaupunki. Tulet kohtaamaan kotiedun. Voima tulee luomaan tunnelmaa, toteamaan, kuinka tämä Mason karavaani jatkaa täällä meidän palkisilla matkaansa. Uskolla tulla, lätkässä Lappiin, turvassa yhdessä. Tsemppiä Mestissä!